Tervetuloa ajankohtaista lähidästä ohjelmaan. Minun nimeni on Martti Ojares ja vieraanani on Pekka Saartola. Tervetuloa Pekka. Kiitoksia. Ilo olla jälleen mukana. Neljä viikkoa sitten kun teimme tämän saman ohjelman, niin, niin silloin oli, ei ollut vielä itsenäispäivä, eli Trump ei ollut vielä julistanut sitä, että Jerusalem tulee olemaan heidän pääkaupunkinsa. Ja, ja mielenkiintoista tämä julistus tapahtui kello 20.30 meidän itsenäispäivän iltana, jolloin juhlat Suomessa oli parhaimmillaan. Jollain tavalla tuli mieleen, että Jumala valitsee kyllä nämä hetket jollain tavalla mielenkiintoisesti. Joo, olihan se näin aika erikoista, että sinivalkoiset värit olivat molemmissa maissa saman aikaan sitten juhlittuna, koska Israelissa tietenkin tämä Tämä tunnustaminen se otettiin suurella ilolla vastaan. Me jäätiin silloin niin kuin jännäämään sitä, että tuleeko tämä julistus. Me avisteltiin ja, ja ehkä vähän odotettiin, että näin tulee, mutta emme ole varmoja. No sen jälkeen on tapahtunut hyvin paljon ja käytkö Pekka tiiviisti läpi, mitä on tämän julistuksen jälkeen lähi ja eri puolilla maailmaa tapahtunut? Joo, kovin tiivisti se, se vaatisi sitten pitkän ajan, mutta noin yleisesti ottaen niin tietenkin tämä julistus, itse asiassa se oli vain seurausta siitä, että 22 vuotta vanha laki otettiin käyttöön, jota jo USA-senaatti viime kesästä oli jo patistanut presidenttiä tekemään. Tähän on jo tehty siis tuon Oslo 2-sopimuksen jälkeen ja, ja siitä siis vuonna 1995. Ja nyt sitten vasta se otettiin todella käyttöön ja se on Yhdysvaltain kansan valitseman Yhdysvaltain kongressin laki, eikä sitä sen sisältöä, ei sen sisältö kuulu kenellekään muulle. Se on minusta hämmästyttävää, että maailma on reagoinut aivan kuin Yhdysvallat olisi toiminut jollain tavalla väärin ilmaisteessaan sen, mikä on heidän kansansa ja tahto. Tästä lopultakin on siis kysymys. Mutta oliko siinä se, mitä nyt on ollut viime vuosina, tämä temppelivuodesta taistelu ja, ja tällaista ää, koko ajan pientä tappelua ää, siitä, että, ää, että mikä on se tulevan ka kahden valtion mallin pääpaikka sitten niin palestinaispuolelle. Ja, ja tässä on ollut sellaisia ää, hyvin tiukkoja taisteluja, tai nimenomaan palestinaisten puolella. Toki juu, koska molemmat osapuolet haluavat Jerusalemin. Ja Israel, hän valloitti Jerusalemin vuoden 67 sodassa siinä merkityksessä, että ajoi sieltä pois itäiseltä Jerusalemilta. Ja ajoi sieltä pois sitä 19 vuotta laittomasti miehittäneen Jordanian. Ja tämä tosiasia tuntuu unohtuvan yhtä lailla. Ja Israel on myös ilmoittanut, että tuo kaupunki on heidän pääkaupunkinsa, siellä on heidän parlamenttinsa, siellä on presidentin asunto, pääministerin asunto, siellä on valtiopankki, siellä on korkea hallinto-oikeus ja sinne tullaan aina neuvottelemaan, kun yleensä tullaan jostain neuvottelemaan. Se on siis de facto Israelin pääkaupunki, vaikka lähetystöt sijaitsevatkin Tel Avivissa. Mutta palestinaiset haluavat tämän itäisen osan itselleen väittäen, että Israel miehittää sitä. No Israel, kun ei voi miehittää mitään sellaista, mikä ei ole mikään toisen valtion hallussa ollut, Jordanialla miehitys oli täysin laiton. Ja, ja tästä temppelivuodesta tullaan itse asiassa käymään jatkuvasti taistelua. Ja tässä kohden on tietysti hyvä aina muistaa, että meillä on myös näistä asioista ilmoitettu raamatussa. Eli taistelu tullaan käymään Jerusalemista, se on Israelille, juutalaisille ja kristinuskolle pyhä paikka. Islamille se on vasta kolmanneksi pyhin ja niistä motiveista voi tietysti keskustella, mutta missään tapauksessa niin he eivät tule milloinkaan luopumaan siitä Jerusalemin hallintaoikeudesta ja yhtäläisesti Israel ei tule milloinkaan luopumaan Jerusalemin omistuksesta. Ja tähän väliin sitten asettuu tämä Yhdysvaltain lainsäädännön pykälä, jossa Jerusalem mainitaan, se tulee olemaan jakamaton kaupunki, se tulee olemaan Israelin valtion pääkaupunki ja Israelin USA on Israelin suurlähetystä, tullaan siirtämään sinne. Nämä kaikki kolme pykälää sisältyvät tuohon 22 vuotta vanhaan lakiin, joka nyt sitten otettiin käyttöön. Että lopultakin äh, taistelu tullaan siis käymään Jerusalemin omistuksesta. Ja äh, se on raamatullisesti ilmoittu kaupunki. Siellä ei ole koskaan ollut minkään muun valtion, äh, tai se ei ole koskaan ollut minkään muun valtion kuin Israelin pääkaupunki. Ei siellä ole koskaan ollut mitään muuta valtiota, joka olisi sitä hallinnut. Eli nämä perusteet ovat tavattoman selvät ja voimakkaat, mutta niin kuin tämä hengellinen sodankäynti nyt on käynyt jo tuon kaupungin ja maan omistuksesta vuosikymmeniä ja tullaan varmaan vielä käymään jatkossakin, niin se tulee myös heijastumaan tuon, tuohon väkivaltaisuuksiin tuolla alueella. Vaikka YK ja nämä, nämä turvallisuusneuvoston jäsenmaat tietävät tämän, mitä sä äsken tässä kerroit, niin, niin kovin... Suurella vauhdilla turvallisuusneuvosto jo kokoontui ja sen jälkeen sitten vielä yleiskokous. Että, että tuota, silloinhan täytyy olla, että nämä puhuttiinkin, jonkinlainen hätäkokous. Mikä hätä siinä oli? No turvallisuusneuvoston kokouksessa pyrittiin tämä kumoamaan. Se Yhdysvallat käytti veto oikeuttaan mitä se on aina käyttänyt, paitsi Obama vuosi mm. sitten jätti käyttämättä. Ja sen jälkeen kokoontui sitten, koska siellä ei tapahtunut mitään siis käytännössä, niin kutsuttiin koolle YK on yleiskokous hätäkokoukseen. Tämä on melko harvinaista. YK on toiminut 72 vuotta ja vain kymmenen kertaa sinä aikana, tuon aikana on ollut niin sanottu hätäkokous, pikaisesti koolle kutsuttu hätäkokous. Ja se yleensä kutsutaan koolle sotatilanteen, luonnonkatastrofien tai valtavien sellaisten kansainvälisten kysymysten äärelle, joissa sillä on todella päätäntävaltaa tai suositusvaltaa. Nyt liikutaan hekalaatikko tasolla täsmälleen ottaen. YK kokoontuu päättämään, voiko Yhdysvallat toteuttaa omaa sisäistä lainsäädäntöä. Siitähän tässä on asiallista kysymys. Ja YK, tuo päätöslauselma tietysti saatiin aikaiseksi. YK saadaan aikaan päätöslauselma, Israel, Israel vastainen päätöslauselma lähes mistä asiasta tahansa niin kuin Netanyahu sanoi, että jos ne päättää vaikka, että aurinko nousee lännestä, niin kyllä YK äänestää, jos se vaan tuo Israelin vika. Mm. No joka tapauksessa niin tuo äänestys oli huomattavasti laimeampi päätösvoimaltaan tai äänestysvoimaltaan kuin mitä odotettiin. Jos olisi ylittänyt 150 puolesta, se olisi ollut jo huomattavasti merkittävämpi. Nyt se jäi 128 puolesta, 9 vastaan ja 35 äänesti ja loput oli poissa kokouksesta. Ja siinä Arabi rintama lipesi ja siinä myöskin, myöskin, tämä normaali Israel vastainen koalitio niin ei saanut taakseen näitä, näitä kannattajiaan kuin ehkä tuon, tuon verran, mitä, mitä, tuo äänestyskin oli. Ja epäilen, että siinä olisi moni vielä sitten jättänyt käyttämättä äänioikeutta juuri ajatellen, että niitä seurauksia, mitä sillä sitten voisi olla. No, EUkin äh, halusi tähän, äh, tähän kokoukseen äh, saada yhtenäisen päätöksen, mutta se ei ilmeisesti Unkarin toimesta onnistunutkaan. No, jos oli sen äh, se, se, tämän Trumpin julistuksen, siis tämän itsemuspäivän julistuksen jälkeen äh, EUn ulkoministerit kokoontuivat päättämään omaa ottamaan kantaa tähän asiaan, että me yhdessä yhtenä rintamana tuomitsemme tämän äh, Trumpin päätöksen sitä kutsunut toki Trumpin päätöksessä, vaikka se oli siis Yhdysvaltain lainsäädäntöön kuuluva asia. Ja Unkari yksi ääni, ei saatu yksimielisyyttä ja sen jälkeen siitä sit tuli tällainen tavallaan suositus, että kukin äänestelee sitten oman mielipiteensä mukaan. Mutta myöskin tuosta eilisestä äänestyksestä, niin siinähän 28 EU-maata kuusi lipesi pois siitä rintamasta jo. Ketä ne oli? Siellä oli EU, sitten Tsekki, Unkari, Latvia, Puola, Romania, Liettua. Nämä Baltian ää... kaikki. kyllä, kyllä. Nämä, nämä Entäs jättä... Suomi? Suomi tietysti. Selkärang, kumpaisena mä nyt sanoisin, omasta mielestäni selkärangattomasti äänesti tuon päätöslausuman puolesta, eli siis USA ei Israelia vastaan. Valitsiko Suomi jälleen kerran kirouksen eikä siunausta? Näin itse sen ymmärrän ja, ja todella surullisena Mietin ja olemme rukoilleetkin vaimoni kanssa, että Jumala ei ottaisi sinulle vaan kättään kansamme yltä pois. Meillä menee ilmeisesti liian hyvin tällä hetkellä. Meillä on varaa nähtävästi toimia raamatun vastaisesti. Ja tämä ei ollut ensimmäinen kerta, kun se on ne käyttää. Ei todellakaan ja se on, tekee vielä valitettavammaksi tämän asian. Joo, kyllä. No miten sitten, kun Trump sanoi, että, että tuota, ne, jotka nyt äänestävät Israelia vastaan tai oikeastaan USA vastaan, mm. niin, niin – se tuki, mitä he ovat antaneet kaupalla, että sitä tullaan niin kuin vähentämään. Minkälaisia tai mitkä maat saavat merkittävää tukea Yhdysvalloilta? Nyt se lista on pitkä, koska Yhdysvallat tukee lähinnä kaikkia näitä köyhimpiä maita tavalla tai toisella. Mutta lähinnä hän otti siihen tämän tällaisen asenteen, joka koski laajemmin YKta joka hän on ilmoittanut aikaisemminkin, joka on myös YK suurlähettilässä on puhunut monasti, että YK toiminta ei sellaisenaan, se ei vastaa objektiivista puolueetonta tämän kansainyhteisön toimintamallia, jossa kaikkia valtioita käsitellään tasapuolisesti, rehellisesti ja puolueettomasti. Vaan se on täysin klikkiytynyt poliittiseksi organisaatioksi ja tästä nimenomaan hän halusi ilmaista, että olisi nyt korkea aika sitten ja tai monenkin muun maan lähteä vetäytymään pois, sillä hän on aikaisemmin jo ilmoittanut, että jos tällainen YK on epäoikeudenmukainen toiminta jatkuu ja niin voi käyttävät Israelin jatkuva piekseminen ja kylvettäminen. Jos se jatkuu, niin Yhdysvallat tulee vetämään tukeaan koko YKlta pois, joka merkitsisi kyllä sitten katastrofia. Ja tässä, tässä yhteydessä mä näen tämän pikemminkin laajempana kokonaisuutena kuin se, että, että pyritäisiin niin rahalla ostamaan tai sen pois vetämisellä sitten ääniä. Kyllähän tähtäisi tällaisen oikeudenmukaisen käyttäytymismalliin. No tässä, jotka äänestivät USA vastaan, niin oli monia näitä arabimaita, muslimimaita, isojakin sellaisia, niin, niin luuletko tai varmaan tiedätkin, että aika moni niistä joutui äänestämään näin, mutta tosiasiassa he eivät tule käyttäytymään ihan sen mukaisesti. Joo, kyllä toi on ihan totta. Ja itse asiassa on jo pitemmän ajan prosessi tämä arabirintaman rakoileminen. Nyt kaikkein voimakkainta äänenpainoa käytti Turkki, eli Turkin presidentti Erdogan, joka ajaa tällaista sanoisinko kalifaattimallia, ottomaanista mallia jälleen omaan maahansa. Ja hän pyrkii esiintymään koko islamilaisen maailman johtajana ja sanelemaan ehdot ja käyttäytymismallit, miten, miten niiden tulee toimia. Ja se ei oikein toimi enää, sillä nyt on Venäjä, joka tuli aikanaan mukaan tähän, tähän Lähiden kuvioihin voimakkaasti, niin se on saanut tietysti liittoutumaan, muodostumaan Syyriä Turkki, Iran, sehän tuki Syyriaa voimakkaasti aseellisesti, mutta Turkia, Iran ja Venäjä muodostavat sellaisen koalition. Venäjä ei kuulu näihin islamilaisiin valtioihin, mutta heidän maassaan asuu noin 45 prosenttia on muslimeja, jotka asuvat Joten Venäjän vaikutusvalta, joka tietysti sitten heijastuu myöhempänä äänestymiskäyttäytymisenä, heillähän on presidenttivaalit tuossa keväällä, niin sitä on tarkasteltava lähinnä sitä taustaa vasten, mutta Turkki ja Iran, jotka kaikki eniten ääntä tässä pitivät, niin niillä on tarkoitus muodostaa su suurempi, laajempi kokonaisuus Israelia vastaan. Ja Turkki tähtää nimenomaan nyt näihin noin puolentoista miljoonaan arabiin muslimiin siis, jotka asuvat Israelin sisällä. Ja niihin palestinalaisiin, jotka eivät ole Israelin kansalaisia, mutta asuvat tuossa maassa niin pyrkii nouda, nostattamaan siellä tällaista kapina mentaliteettia ja mielialaa. Saudit, jotka ovat kaikkein merkittävin, minun mielestäni merkittävin arabivaltio tällä hetkellä vaikuttamassa noin asioihin, he ovat puolestaan kallistumassa Israelin kannalle sekä tietenkin USA näköalaa myötäillen, koska heillä on valtavat taloudelliset sitoumukset, sotilaalliset sitoumukset Yhdysvaltain kanssa. Että tämä poliittinen kokonaisuus sellaisena, niin, niin, se ei ole enää yhtä selkeä Israel-vastainen, USA-vastainen kuin se oli esimerkiksi viisi vuotta sitten. Että tämä hajonta on äärettömän mielenkiintoista ja jännittävää, koska siihen on liittynyt jo muitakin sunnalaisia arabivaltioita, emiraatit muun muassa. Olen ymmärtänyt näin, että Saudi-Arabia on palestinalaisten suurimpia tukijoita. Se ja sitten arabi kyllä. No. Ja he ovat puolestaan hyvin voimakkaasti kallistumassa siihen, että palestinaisten tulisi nyt ottaa tämä asetelma sellaisena kuin se on. He eivät kykene sitä muuttamaan millään tavoin. Israel on ja pysyy tuolla alueella. Ja Jerusalem on heille pääkaupunki. Se, se on asia, asiantila, jonka Yhdysvallat nyt on myös sitoutunut tunnustamaan. Niin se on asiantila, joka ei tule muuttumaan. Et jos jotakin tämän Trumpin tunnustuksen puolelta voitaisiin nähdä tällaista liikkumavaraa, niin Trump ei missään nimessä maininnut koko Jerusalemia, vaan hän mainitsi vain Jerusalemin. Ja eikä maininnut Länsi-Jerusalemia eikä Itä sellaista niin kuin erillisinä. Hmm. Toisaalta hän jätti samalla siis neuvotteluvaraa. Hän mainitsi, että Jerusalemin ja mahdollisen palestinaisvaltion rajoista on Israelin ja palestinalaisten sovittava keskenään. Mm. Sitä siihen ei saa pakottaa YK eikä EU eikä yksikään ulkopuolinen. Se on kahden välinen kauppa. Jos Israel ja palestinalaiset hyväksyvät jonkun ratkaisun, USA tukee sitä täysin. Vaikka on ilmoittanutkin, että Jerusalem on heidän pääkaupunki, Israelin pääkaupunki ja sitä se tulee olemaankin. Mutta näistä asioista täytyy sopia, sopia jos sinne tulee palestinalainen pääkaupunki, niin se täytyy Israelin myös hyväksyä. Mutta joskus on jotkut spekuloinnekin, tiettyjä nimiäkin on kuullut. Olisiko se niin, että se ei ole varsinaisen Jerusalemin ikään kuin kartan sisällä, vaan se olisi sen ulkopuolella sitten se heidän pääkaupunkissa. Heidän pääkaupunkissaan on Ramalla ollut jo pitkän aikaa, niin. joka on siinä vähän matkan päässä. Mutta heillä on ollut myöskin tällainen Orient House, eli itämainen talo jota he ovat pitäneet tässä Jordanian miehityksen aikaa, he ovat pitäneet sitä niin kuin tavallaan tällaisena palestinaisten pääkaupunkikeskuksena, ja, ja, ja tota, he tavoittelevat sitä tavalla tai toisella, jotta he saisivat tällaisen aseman Jerusalemista, jotta voisivat nimittää sitä pääkaupungiksi. No, se edellyttää kuitenkin, että ensin heidän täytyy sopia valtionsa rajoista, ja siinä täytyy Israelin olla mukana, ehdottomasti. Ja kun he ovat sopineet valtionsa rajoista, ja Israel on ne myös hyväksynyt, YK on hyväksynyt. Sen jälkeen joudutaan keskustelemaan tuon valtion sisällä, missä sen pääkaupunki sijaitsee. Ja siinä vaaditaan Israelin hyväksyntää. Jos he perustavat niin se perustaa valtionsa Palestiinan, niin ainoa mahdollinen pääkaupunki sille on Ramalla, niin kuin hmm. tälläkin hetkellä olisi. Ja he haluavat Jerusalemin. Jos Israel sen hyväksyy, niin sitten se on Israelin ja palestinaisten välinen asia missä muodossa ja laajuudessa, niin kaikki on avointa, mutta itse en kyllä usko siihen milloinkaan, koska palestinalaisille ei riitä mikään kylä eikä mikään yksi rakennus jossakin. He haluavat vanhan kaupungin Temppelivuoren ehdottomasti. Mikään vähempi ei heille riitä kuin itäinen osa Jerusalemia nimenomaan vanhasta kaupungista lähtien. Ja Israel ei tule milloinkaan luopumaan siitä. Hmm. Siis Tämä asetelma, vaikka sille etsitään tällaisia mahdollisia myönnytyksiä ja, ja, ja vaihtoehtoja, niin se on kuitenkin lähes peruuttamattomasti lukossa. Eikö hyvin tärkeä kysymys, hän Istaal voi myöntyä, minkä ratkaisun on keskustella turvallisuuskysymyksistä? Ja, nimenomaan ja tämä palestinaisvaltioon liittyvä turvallisuuskysymykset, niin länsirannan osalta sen ja, ja sitten välimerin väliseltä alueeltaan puhutaan 4-15 kilometristä väli hyvin kapeasta kaistasta. Ja pelkästään jo normaalit tykin laukaukset kiltävät sen yli, saatika sitten nykyaikaiset raketit ammuttuna mistä tahansa. Ja vastaavasti myös itäinen raja. Jordania ei tule milloinkaan hyväksymään palestinaisvaltiota, jonka itäinen raja olisi yhtä heidän kanssaan. He vaativat Israelin turvallisuustoimenpiteet myöskin sille mahdollisen palestinaisvaltion Jordania-vastaiselle rajalle, koska he, heillä on hyvin perustellut syyt siihen. Eli tuo asetelma on tuolla, se on niin monelta eri osaltaan lukossa. Että kyllä mä menen mieluummin tuonne katselemaan, mitä raamatun profetiat näistä asioista ilmoittaa ja alan peilaamaan niitä tulevaisuuden näkymiä sitä kautta. Kaikki kansat, kaikki maailman kansat kokoontuvat Jerusalemin vastaan ja tätähän me olemme nyt jo näkemässä. Kyllä. No ihan vielä palaan tuohon, kun Appas joutuu nyt käymään Saudi-Arabiassa ja siellä Emiraatissa tuota, keskustelemassa ja sieltä tapahtuu se holhous heitä kohtaan. Mitä se vaikuttaa nyt ihan käytännössä? Mitä ajattelet? Ja, ja kun nyt samanaikaisesti on nämä Hamasin ja Apasin porukkojen yhtenäistäminen, joka sekin näyttää pahasti rakoilevan, niin mitä sinä odotat tapahtua? Näitä ikuisuuskysymyksiä. Tähän lähti liikkeelle siitä, kun Turkin presidentti kutsui koolle oic eli islamilaisten yhteistö, kansan- yhteistyöorganisaation, Istanbuliin siitä muutama päivä aikaa. Ja siellä tehtiin, tehtiin yksimielinen päätös, jotta nämä 57 OIC-maata tunnustavat Palestiinan valtion ja sitten tunnustavat Jerusalemin sen pääkaupungiksi. Itä se Jerusalemia. Siis tällä ei ole mitään merkitystä tällaisella, tällaisella päätöksellä juridisesti. Sen täytyy käydä turvallisuusneuvoston kautta ennen kuin se olisi sitä. Ja sinne se ei pääse läpi millään. No tästä kokouksesta ja tietysti Saudit ja, ja, Emiraatit, kummankin johtajat, niin kutsuvat Abbasin kiireesti Riadiin, siis Saudien pääkaupunkiin, ja alkoivat sanella hänelle ehtoja. Millä tavalla tästä eteenpäin voidaan edetä? Koska kumpikin näistä maista, arabimaista, on hyvin riippuvainen lännen siis Yhdysvaltain tuesta, ja kumpikin pelkää samaa Irania ja sen sielaista hegemoniaa, joka voisi edetä sinne etelään päin. Nythän se on levittäytynyt länteen päin. Ja siksi he totesivat näiden tiedusteluraporttien mukaan, jotka itse olen saanut, että Saudit he asettivat Abbasille ehdot, että hänen on hyväksyttävä tämä. Asema, asetelma, joka nyt on lukkoon löytynyt, se ei tule muuttumaan siitä. Ja lähdettävä eteenpäin, eteenpäin sillä tavalla, että lopetettava se jatkuva vetoaminen EU-hun ja yk ja kansainvälisiin toimijoihin ja oikeusistuimiin ja mihin tahansa, saadakseen aikaan jotakin EI Israel vastaista toimintaa, joka ei kuitenkaan milloinkaan johda mihinkään konkreettisiin toimenpiteisiin, eikä tule auttamaan palestinalaisten elämää, jotta se palautuisi tai asettuisi normaaliin huomiinsa. Mm. Ja tämä on Apa sille nyt vaikea niellä, sillä hän on sitoutunut sekä oman PLOon ja tämän heidän jäsen, jäsenkirjansa vaan kansallissopimuksensa mukaan hän on sitoutunut siinä Israelin valtiolliseen tuhoamiseen, samaan kuin Hamas. Ja nyt täytyy sitten lähteä luopumaan näistä Koraniin ja islamin siltoista periaatteista ja päämääristä ja tulla takaisin lähentymään näitä ihmisiä, jotka he ovat vannoneet tuhoavansa. Niin tämä asetelma on sellainen, että Abbas pelkää oman henkikultansa puolesta, hän pelkää oman asemansa puolesta ja hänen on kuitenkin hyväksyttävä ne tosiasiat. Ei, ei ne muutu miksikään siitä, että Hamas ampuu raketteja ja Abbas hyppää yk ja eu ja, ja eri tuomioistuimissa ä, esittämässä omia näköalojaan. Nämä asetelmat on nyt todella lukittu ja Saudit ymmärtää tämän. Ja he ovat, niin kuin mainitsin, pelkäävät enemmän Irania kuin se, palestinalaisten tätä mahdollista asemaa ja asetelmaa ja neuvotteluosa. Ja Iran puolestaan, niin kuin me aikaisemmassa ohjelmassakin tässä edellisessä, puhuttiin, ja Iran puolestaan tekee kaikkensa, jotta Abbas ei tekisi minkäänlaista myönnytystä rauhansopimukseen liittyvää Israelin kohdalla ja kannustaa Hamasia ampumaan raketteja jatkuvasti. Ja Tämä on semmoinen kierre, jossa näitä ympärillä olevia vaikuttajia on niin tavattoman paljon, että Abbas on siinä puun ja kuoren välissä, tekee hän mitä tahansa, hän tekee aina jotain kohtaa väärin. No Egypti on ollut ennen, äh, oikeastaan nyt jo viime kuukausina hyvin keskeisessä roolissa löytää ratkaisuja näihin Palestiinalaiskysymyksiin ja oli aloitteellinen näissä kaikissa asioissa, mitä on, on niin tapahtunut. Nyt Egypti ilmeisesti joutui äänestämään USA vastaan. Se saa kuitenkin kolme miljardia vuosittain tukea USA. -ta. Millä tavalla nyt tämä Egyptin rooli, tuleeko se muuttumaan? Ja kun tiedetään todellakin, että tämä Hamasin toiminta, niin se ei kyllä tähtää siihen, että yhtenäisyys palestinaisten kesken syntyisi. Joo, se on. Egyptillä on vähän sama asema, että, että se saa yhdysvaltain sotilaallista tukea ja, ja, käytännön tukea myöskin. Ja vastaavasti se on hyvin riippuvainen Israelin avusta Siinailla, koska nyt Siinai on, on pesäke, joka on demilitarisoitua vyöhykettä, ja jossa, josta Al-Qaida ja ISIS-järjestön Siis al sabab lähinnä, ja nämä järjestöt, jotka on pesitynyt sinne, tekevät hyökkäyksiä Egyptiä vastaan. Ja todella rajuja sellaisia. Ja nyt Egypti joutui tietysti niin kuin kuitenkin Sauditkin. Hekin joutuivat noin periaatteessa ilmoittamaan paheksuvansa tätä, tätä USA-ilmoitusta. Se oli, se on selvä reaktio, mutta sillä ei ole käytännön merkitystä. Samaa Egyptin kohdalla. He kutsuivat koolle tuon, tuonne YK e, turvallisuudenuvoston kokouksen silloin ruusas viikko sitten, e, mutta se oli heidän pakko tehdä. Ja nyt se teki sitten tämän kokouksen eilisen tuon yleiskokouksen kutsuvat koolle Turkki ja Jemen. Eli kaikilla näillä valtioilla on tällainen islamilainen periaatteellinen pakko noudattaa julkisivua, jossa tuomitaan ja ollaan tuomitsevina ja ollaan ärkästyneitä, mutta mitä todellisuudessa tapahtuu, niin ollaan huomattavasti varovaisempia missään käytännön toimenpiteissä. Ja Egyptille Hamasin aseistautuminen on mahdoton asia, ja vastaavasti Hamas ei suostu luopumaan aseista, koska silloin heiltä loppuu Iranin tuki. Ja otat tästä kokonaisuudesta jonkinlainen selvyys, niin aina joku, kuka tahansa tekee mitä, tekee jotain toista vastaan. Ja kaikkein viisanta olisi, kun Hamas luopuisi aseistuksesta ja ottaisi vastaan se, mitä heille on tarjottu. Heillä on valtavat mittavat taloudelliset tällaiset avustukset ja, ja mahdollisuudet esitetty rakentaa se iso saari sinne, sinne Kaasan kaistan ulkopuolelle. Siihen tarvitsee Egyptiä avukseen. Mutta se on täysin mahdonta, koska heidän uskontomallinsa vaatii heitä toimimaan tällä tavalla kuin he nytkin tekevät. Jos ajatellaan, että apason, on jo aika ikääntynyt mies ja aika kovassa pressissä tuossa ja, ja, Hamasista ei ole koskaan neuvottelija, koska ne ovat terroristeja. Joo. Niin, niin tuota, siinä on sellainen uskottava johtajan ongelma saattaa tulla. Ja kun ottaa nämä kaikki muut epävarmuustekijät, mitä tässäkin on keskusteltu, niin, niin ei ole oikein selkeää neuvottelukumppaniakaan. Ei, se on ihan totta. Ei Israelilla ainakaan ole neuvottelukumppania. Kaikilla niillä on tavoitteena, kun luetaan heidän peruskirjansa ja kansalliset sopimuksensa, niin heillä on tavoitteena Israelin valtiollinen tuhoaminen. Se on ollut sitä, eikä niitä ole niitä poistettu, niitä lauselimia sieltä peruskirjoista milloinkaan. Eli, eli uskottava neuvottelukumppani, luotettava sellainen, sen löytyminen on vaikeaa, ja APASista ei kovin paljon pidetä. Hän on 882 tällä hetkellä melko sairaskin, ja hän on häntä pidetään maltillisena hänen maltillisuutensa tarkoittaa sitä, että, että hän pyrkii Israelin tuhoamiseen huomattavasti hillityimmin tavoitteen ja äänenpainoin, kun sitten taas Hamas äänekkäin Lopputulossa on kummallakin on tavoitteena sama ja ne ei tule koskaan toteutumaan. Kiitos Pekka. Tässä oli tuoretta asiaa, jota on tapahtunut viimeisen neljän viikon aikana ja, ja me jatkamme sitten taas neljän viikon kuluttua näin nopeasti. Se puoli tuntia menee. Kiitos sinulle Pekka. Kiitoksia. Kiitos sinulle katsoja myöskin. Palaamme ruutuun neljän viikon kuluttua. Kiitos.